Good morning, Finnish. Jos tähän Kari silleen, että mä soitan sulle kohta. Okei, kiitos, hei. Nyt ollaan tässä meinaa Suvantosillalla Joensuussa ja meininki jo se niin kuin näkyy, että siellä on ihmisiä tulossa tänne ja siellä on hienoja, helvetin hienoja tarroja tämmösiä ihmeellisyyksiä, että Joensuusta kyllä löytyy. Ja ihan selvästi sapluun tehty jo toinen tossa ja näin poispäin. On kyllä järvetkin on niin saatana jäässä, ettei mitään rajaa, että siellä on Penttilä toisella puolella joki, että saa menee joki tuossa välissä ja näin poispäin jo. Joo, tässä ollaan ruokatauolla ja ostin tommosen juoman tuolta ja siellä olisi muuten tuossa joen toisella puolella ilmeisesti tommonen kierrätyskeskus, missä voisi joskus käydä kattelee tuolla. Kattelee meininkiä, mitä sieltä löytyisi ja ihan mukavaa aluettahan tää sinänsä on, että ei siinä mitään.